tässä on nyt tää marionetti. Se on nyt kohtapuoleen lähdössä sinne Imatralle. Ja mä en nyt sitä sen enempää tässä nyt käy puuhailemaan. Mä tein siihen tällaisen, minkä mä näytän tuossa lopuksi, että miten tätä käytetään. Tää on hyvin tärkeää, koska sitten nämä langat pysyy järjestyksessä. Mä tein tähän nyt jompan mittojen mukaan nämä langat. Eli tää on aika pitkä niin kuin lankojen suhteen, mutta se vaan vaatii vähän harjoittelua. Mä näytän nyt teille muutamia harjoitteita. Tää ei ole ihanteellinen, että tää on näin korkealla, mutta monestakin syystä mä näytän nyt tän. Ja sitten mä näytän teille vielä sen ihanteellisen nuketusasennon. Eli mä otan tän tuohon taskuun. Tää nyt on tehty tää nukke sillä, että täällä on täällä ylhäällä tässä nukessa tämmönen koukku tässä ristikossa. Se on tarkoituksella siinä sillä tavalla, että sitten kun te ette käytä sitä nukkea, niin te laitatte sen nuken johonkin tankoon roikkumaan. Silloin se pysyy nämä kaikki langat suorana ja tämä nukke pysyy hyvässä kunnossa. Missään tapauksessa tätä ristikkoa ei saa laskea maahan sillä, että ne narut menee maahan. Aina valmistatte teille sellaisen paikan, että te saatte sen ristikon roikkumaan jostakin. Se, että jos se roikkuu sillä, että toi nukke koskee maahan, se on ihan ok. Mutta se ei ole ideaalitilanne. Mutta tääkin on ok. Mutta nuo langat on sellaiset, että jos sä lasket tämän ristikon tonne maahan ja nostat sen ylös, niin ne langat on solmussa. Ja sitten teillä on ongelmia sen marionetin kanssa. Eli aina teillä pitää olla se paikka, minne te tämän nuken laitatte. Ja mä laitan tämän nuken tällä tavalla, otan kiinni nämä narut. Sitten jos mä laitan tämän pakettiin, että sitä ei voi jossakin säilyttää. Sen jälkeen mä kierritän tämän nuken näin. Sillä että se menee kierteelle koko matkalta tää naru tässä. Kaikki narut yhdessä nipussa. Tässä ei ole kuitenkaan 9 lankaa, niin ne kaikki pitäisi hyvin mahtua. Sitten otetaan tämä E tai M, mitenkä se nyt haluaa ajatella. Pujotetaan se tohon tää lanka tähän E:n ympärille. Sen jälkeen kun se on pujotettu tuo lanka tuohon E:n ympärille, sen jälkeen se voidaan ottaa alas. Sitä voi jatkaa sitä pujottamista vielä sillä tavalla, että saadaan toi melkein koko naru mahtumaan tuohon E:n ympärille. Ja sen jälkeen tää nukke voidaan laittaa johonkin talteen. Tää tulee tällaisena pakettina tää marionetti teille tuosta postissa, mutta koska mä haluan täällä nyt näyttää teille muutamia juttuja, niin mä otan tän nuken tällaisenaan tonne ylös. Ja taas kerran huomautan, mulla on tuo valmiina tuo, minne mä tän nuken laitan.
Sitten kun se nukke roikkuu siellä, niin sen voi jättää tähän näin aukenemaan. Tai sen voi aukaista itse. Jonka jälkeen se nukke on valmis käyttöön. Tässä on tämä. Nuken manipulaatioharjoitteita. Ja taas kerran tämä ei ole nyt ideaali. Toivon, että se, missä te sitä pystytte liikuttamaan, niin te saatte sen nuken sillä tavalla, että se on tuossa teidän suunnilleen vyötärön korkeudella tämä ristikko, jolloin tämän käyttäminen on huomattavasti helpompaa. Mä laitoin myös jaloille tämän erikseen tämän jolloin näitä jalkoja saa huomattavasti paremmin liikutettua. Ja sen voi laittaa sinne takaisin sinne ristikkoon tänne ylös. Kun tätä ristikkoa, silloin kun jalat on kiinni tuolla, sitä kun kääntää sivulle, niin jalka nousee, mutta myös tuo pää kääntyy. Ja sitten kun kääntää eteenpäin ristikkoa, niin se nukke kumartaa. Ja kääntää takaisin ylös, niin se nukke nousee takaisin ylös. Nämä etumaiset narut on kädet. Eli tätä voi opetella käyttää sillä, että tätä hiissaa näitä käsiä tälle ylös tai alas. Jolloin sen oppii käyttämään sen käsiä sillä, että sen saa aika hienoja liikkeitä niihin tehtyä kahdella. Tai sitten voi pitää molemmista naruista kiinni ja sitten, jos esimerkiksi vaikka se tippuu sinne kuiluun, niin se voi mennä näin. Mutta musta tuntuu, että se olisi paras siinä kuiluunkin tippumisessa, niin että se menee näin. Eli opettelette. Tässä on kaksi puuta tässä, nämä on jalkojen puut ja sitten toi pään ristipuu. Niin ottaa siitä pään puun vierestä kiinni, sillä laittaa koukkua siinä käden edessä. Ja sitten kun sitä kääntelee sivulta sivulle, niin te saatte nuo jalat toimimaan ihan tällaisena. Ja sitten sitä voi tosiaan harjoitella sitä jalkojen käyttöä sitten siinä teidän, mitenkä te sitten sitä harjoittelette. Ja tää tosiaan on hyvin paljon helpompaa, kun sitä harjoittelee täällä sillä, että on tää käsi tässä hartioiden alapuolella. Ja sitten jos teillä on joku mihin nojata, niin se on aina hyvä, että voi vähän nojata. Ja sitten ettei keikaha tonne eteenpäin, kun sen nuken kanssa tekee. Mutta tätä vaan harjoittelee, ottaa kiinni tästä, harjoittelee tätä sivuttaisliikettä. Harjoittelee mitenkä sillä, pääseekö sillä alas, pääseekö sillä ylös, pääseekö hyppäämään, mitenkä sillä katsellaan edes sivulta sivulle, miten nämä kädet toimii. Ja sitten vaan tarkkaillaan sitä, että varsinkin kun kävelee, niin ettei se kävely sitten mene tällaiseksi kökkimiseksi, vaan koittaa saada se sillä, että se nukke pysyy suunnilleen kokonaisena, kun se kävelee. Ja se ei tule millään muulla kuin harjoittelemisella. Sitten kun kädet väsyy, niin se paikka, mihin sen nuken saa kiinni, niin se pitää olla lähellä. Niin tällaisilla jutuilla lähtee tekemään. Mä tein tämän hyvin yksinkertaiseksi. Eli sitä kättä ei tarvi liikutella. Se tottelee sillä, että kun ristikkoa kääntää alaspäin, niin se kumartuu. Kun sitä kääntää ylöspäin, niin se menee vähän tälleen taaksepäin. Sitten ylös alas liikuttelemalla, niin vaikutetaan siihen, millä korkeudella se nukke mennä viipottaa. Ja sitten harjoittelee hiljalleen niiden käsien käyttöä. Se vaatii jonkun verran habaa toi nukke. Pitää muistaa hengittää. Ja mitä rennompana pystyy hartiat pitämään, niin sitä pienemmällä todennäköisyydellä veri loppuu päästä, jolloin ei tule sit mitään huimauksia. Ja hyvissä ajoin, kun tuntuu, että nyt ei enempää jaksa, niin sitten vaan
nukke johonkin ja sen jälkeen vähän leputtaa. Et mä tiedän, että tää on kovaa työtä, mutta sitten kun sitä harjoittelee, niin siitä tulee ihan kiva juttu. Ja nyt mä laitan tämän pakettiin. Ja varmaan te näette tämän videon joko vähän ennen kuin se on siellä Imatralla tai sitten sen jälkeen. Niin ei muuta kuin harjoitteluja. Ja jos teille tulee jotain kysymyksiä, niin kysykää minulta vaan, että mä voin ihan mielellään neuvoa puhelimen kautta. Tai mitenkä nyt sitten. Katsotaan, jos mä kerkeen vielä sinne Imatralle ennen teidän ensi-iltaa. Lykkyä pyttyyn Liisa Ihmemaassa esitykselle.